Tervepä terve ensimmäisen videon pariin. Mä kävin just suihkussa. Mä synnyin suihkussa uudelleen. Vähän suihkuttelin siellä lattiolla ja tänään me pelataan Sangfor Tales of Werewolves. Is not a fairy tale. Even if it talks of werewolves, the devil, and much worse still. Mua ei kiinnosta sun Twilight this. Skip! Elikkä tässä pelissä on erittäin hyvät grafiikat, mutta älkää siitä välittäkö, koska mä olen kuullut, että tämä peli on muuten aivan loistavan hyvä. Mä en malta odottaa, että päästään aloittamaan tätä. No jätkät ei todellakaan näitä pystyvän pitämään huolta tosta naisesta. Elkää hankiko naisia, jos te ette osaa kasvattaa niitä oikein. No ei sitä käy, kun te ette osaa ruokkia naisparkaa. Se tapahtuu. Miks mä näen mitään? Please select the hero. Mun pitää klikata näissä. Kato tuota liikesarjaa. Mä kutsun tätä istumissa voimisteluksi. Ottaa enemmän kaloreita kuin silloin, kun olis vaan paikoillansa. No niin, lopetan tää peleily. Mä tykkään tän parrasta enemmän kuin tän viiksistä. Tai itse asiassa täälläkin on tosi hyvät viikset. Mutta tää polttaa myöskin jotain viidejä, joten otan tän, koska mä kunnioitan tätä tyyppiä enemmän. Sitä paitsi tää vaan tuijottaa tätä tyyppiä tällä laiskana, mutta tää jätkä pitää huolta tästä naisesta, tai ainakin yrittää pitää huolta tästä naisesta. Tää jätkä auttaa, ja tää vaan laiskuttelee ja katsoo sivussa. Mä en tykkää tästä jätkästä tosta punaisesta, joten mä otan tän. Hetkonen, tässä on vaikeusasteet, ja ne tulee näköjään sen mukaan, että minkä mä valitsen. Tätä naista ei voi valita sankariksi. Come on, tää on sukupuolisyrjintää. Eikö tätä kalenteriakaan? Mä haluaisin pelata tällä kalenterilla. Se olisi hauskaa. Vaikka tällä kynttilällä. Okei. Mä valitsen tän, koska te haluatte nähdä, kun mä rageen tälle pelille, joten otetaan vaikeampi vaikeusaste. Jaguesti Jack or Carol. Täällä on niin omituiset nimet toisella puolella maailmaa oikeesti. Oi miten sepö. Karvapalla. Tässä on jotain vihjeitä, miten mä tapaan tän näillä ansoilla. Kauheeta. Mun pitäisi tappaa tällaisia pieniä koiranpentuja, en ikinä. Did you hear that? Sounds like a wolverine's outside spooking our horses. Ei, joku vaan masturboi todella omituisia ääniä päästölle. Sen takia, että hevonen hirnahti pikkusen, niin mun täytyy tulla tänne ulos kirveen kanssa. Oi, miten syöpö. Bloody hell! Horses are dead! And it's gotta be a wolf, not a wolverine. The pack must not be far. Mä en oo kauhean hyvä englannissa, mut siis Wolverine, mulla tulee mieleen X-Men. X-Men Wolverine. Hetkinen, se tapahtui täällä. Kuinka pitkälle tää oikein näki? Mikä ihme haukan katse tällä jätkällä oikein on? Jos se näkee tuonne pitkälle. Muuten tapaa se. Valitaan pikkunen. Tää peli pakottaa mut. Ja toi susi ei tehnyt mitään väärää, se vaan söi näitä hevosia täällä näin. Kuka tarvii näitä tyhmiä hevosia? Ei apua, nyt täällä on varmaan isompiakin tuollaisia tulossa. Assassin's Creed-hyppyjä, kattokaa. Solid Grand Parkour.
Siksi mä tätä kutsun. The bridge to Wolves Vale is burning. With our only way out of the woods blocked, I won't be able to get rid of my brother for a while. Miten ne sudet on voinut sytyttää tulipalon? Miten se on mahdollista? Combat. Please help me. Soittaisit hätänumeroon. Mä en oo tätä varten. Help! May Saint Anne have mercy on me. For the love of God, please help me. Eikö kukaan opettanut sulle, miten soitetaan numero 112? Koska mä en oo täällä sitä varten. Okei, nyt lentää päätirti. Kattokaapas tätä. Mulla on vähän muskettia. Yeah! Ei, se meni muuten ihan sama huolisi joka tapauksessa. Nyt ei oo aikaa tuohon. Auts! Se puski mua! Se ei edes purru mua, vaan se puski mua. Sä muriset sun kuoleman jälkeenkin vai? Ha? Rabbit Wolves? Susijäniksiä? Voiks mä laikata tän puun irti? Olis kivaa. No en sitten. Saatais vähän lisää puutarvikkeita himaan, mutta ihan sama. Ne pelkäis mua muutenkin tän mun parran takia. Päihdytys takaa. Aika hyvin. Tää pitää ne voi tulla. Tää on jotenkin oikeesti niin huvittavaa. Mä saan siis lisää voimia, jos mä... juon vähän viskiä kanadalaisen tyyliin. Et saa mua kiinni, et saa mua kiinni. No, peru viekö. Mulla on muuten sellainen ajatus, mikä saattaisi tehota näitä susia vastaan hyvin. Pallot. Laittakaa palloa niitä päin, niin... ne niitä ajatus muualle. Miten mä muuten saan noista susista rahaa? Niinku onks se jotain taskua tai jotain? Minä olen urhoollinen, kanadalainen. They speak to me. I hear them. But especially I see. I see the beasts. They were sent by the devil. What happened? I don't know. Miksi muuten äsken ajatuksen? She started shaking like a crazy person. Then she let out an awful scream. Jos toi pystyy leijumaan toi tyttö tolla tavalla, niin pitäis vielä toi kaupunkiin. Ja sitten niitä pitäis tässä näin taikaesitys. Leijuu nainen! I don't know what happened. Tai vielä sirkukseen. No ihmissytet on karvasempia kuin mun peruskoulun kaikki opettajat yhteensä. You're only a man, LCR. Who's there? Who are you? Sä et nää sun etees, kun se on siinä metrin päässä. Kuinka sokea sä oikein olet, herra pappi? eli tää on vähän niinku... Rainbow Six-peleissä mä voin suunnitella etukäteen, mitä mä teen näille hyökkäyksille. Okei, eli tässä on tällainen spy-cam, että mä voin vakoilla tätä tyttöä, kun se nukkuu vai? Vai että tällä tavalla? Mitä tällainen peli tämä on? No niin, eli tässä on ollut kaikenlaisia tutoriaalivideoita, eli harjoitteluvideoita ja muita sellaisia, missä kerrotaan, miten tämä peli toimii. Ja tää on vähän niinku strateginen toimintapeli, joten mä skippasin ne pois tuosta lopullisesta videosta, koska muuten tää kestäisi ihan ikuisuuden tää video, jota te katsotte, joten... joten mä tiedän nyt, oletteko te miten tää pelataan. Mä laitoin tänne ansuja ympäriinsä tätä metsikköä, johon noi sudet menee, ja tota... niin mä saan testaa, miten se toimii. Ei ensimmäinen tota... tulee... missä tulee? Hetkinen. Oh, jop, hop, hop.
Pitäisikö mun... Pitäis varmaan mennä tän toisen asian päätä. Nää tulee tähän näin ja... Yes. Ansa laukes. Ansa te laukes, siis muu muuten laukee noihin susiin. Ja nyt me houkutellaan nää sulet tänne yhteen ansaan. Mitä jos pitää juosta tänne vääränä päin juoksepakoon? Päästä pään, hetkonen. Noin. No kun ne on siinä NYT, no ne on siinä jotenkin nyt ei tänne. Noin! Kuuliks se siihen? Yes. Okei, nyt siellä on vähän isompia petoja. Okei, nyt... Mitä? Se tulee toista kautta, juokse! Perhana! Okei, ja sitten kun se tulee tuon alle, niin... Ei, se meni uti! Wow! Perhana! Mitä me tän tapan? Kirveellä vai? No, kattokaa miten vähän se menettää. Ja mun ansa toppu kesken. Nää puut suojelee mua, puiden henget, kuunnelkaa. Ei! Mun heltit alkaa olla vähissä. Pois mun... reviiriltä. Ei! Mun jalat! Mun jalka! Ei. Mulle tulee ikävä mua itseäni. Okei. Se tulee. Nyt. Tarkkana. Nyt! Yes! Yeah! Leima näyttää herkulliselta. Voisinko mä syödä tuon, kun se on noin vihreä? Onko se tää jäätelöä tai mistä se on tehty? Bonfire? Miten sana bonfire kuulostaa niin tutulta? They will possess the beasts of the forest and transform them into werewolves that will carry out all of our orders. Okei, tässä alkaa aivan juuri. Tuo toisella puolella on ihmissusi, joka ei saa huomata mua vielä vähän aikaa. Se pitää pysyä loitulla. Mitä tappaa nämä kaksi sillä väliin. Come on. Käytettävä näitä ansoja, mitä mua täällä on. Se on... Yritän houkutella sen tänne. Mä olin liian kaukana, ne ei kuulu mua apua. Tää muuta mun suunnitelmia. Äkkiä ton talon luokse, ne ei saa päästä tuonne talon sisälle. Ei, nyt ne rikko sen talon ja ne tappoi Josefinen ja sen mun veljeni. Come on. Tällä kertaa me tehdään se. Elikkä tänne päin nopeasti. Tässä on aika monen kiire.
Okei, nyt mulla täytyy olla tosi hyvä reaktioaika. Mun pitää ampua toi ihmissosi just, kun se on ton ansan alla. Ei yhtään myöhempää eikä yhtään sitä ennen. Just silloin. N, Y, T, nyt! Perhana! Miksi tää ei tuo koskaan toimi? Ja sitten ite tähän... Voinko mä ite olla tässä alla ja... En voi, no perhana. Pitää aloittaa... Kuinka vaikea tämä voi olla? No niin, nyt! Nyt! Miten ton pitää mukaan toimia? N, Y, T, nyt! Liian aikaisin. Okei, nyt se tuo ainakin hitaammin. Joten mulla on pitsen. Hyvä on. Mulla on varas suunnitelma. Mutta mä teen tän kuitenkin pikkusen eri tavalla kuin viime kerralla. Come on. No ei mene nyt paljon tuossa kiväärissäkään sitten. No niin, come on, kuole! Perun ihmissusi. Juru karvakas, se kuole! Jes, se kuoli viimein. Sitten nopeasti sytän nää kokot. Kyllä, kokkoja. Juhannuksen kunniaksi kokkoja. Sytytään ihan sairaasti. Ja sama. Perhana. Se meinä. Se enää syty se kokko. Ei sitä huoleen, mulla on vielä muutama varakokku täällä jäljellä. Mä sain niistä vasta yhden tapettua ja niitä on kauhea laulu täällä. Mulla oli erilainen ulvonta kuin niillä. Kuoliko se? Se ei kuollut. Onks toi ihan jotenkin tuttu Star Warsista? Hei, Jesse kuolee ihan just. Niin, sitten... Tutaan kokko. Hyvää juhannusta kaikille! On nimittäin juhannus, kun mä kuvaan tätä. Sitten... Come on, astukaa niihin ansoihin vaan. Yksi noista tai siis noin kaataa tuota ansaa jostain syystä. Ei enää kauaa. Yes, no kaikki on melkein kuolleita jo. Vähän salametsästystä. Okei, hyökkää mun kimppuun nyt. Ei niitä mun takana, yes. Yes, miksi mä sanoin yes, se ei oo hyvä asia. No niin, sytää toinen kokko. Ja tällainen juhannussää oli oikeesti vuonna 2014. Kyllä, tällainen juhannussää oli lunta ja sato vettä ja ties mitä kaikkea. Otetaan hyvin sopiva, hyvin tätä juhannusta kuvaava sää tässä meillään. Okei, noin kaksi alfa purosta, joten ne ei mene helpolla. No piru viekö? Yes! Tehtiinkö semmosen? Onks täällä vielä joku? Voiks täällä vielä? Tehtiin se. Okei, eli nyt päästiin kaupungille. Helsinkiin junalla, kato. Täällä on kaikenlaista. Missä on kapakka? Missä on ilotitet? Ei ainakaan täällä. Ei ainakaan täällä.
ilomiehiä. Ei se hymyile. Vaikka mä klikkailen sen karvoja. Niin mä löysin sen kapakan viimeinkin. Missä ne tytöt on? Mä haistelen mun kampanjani. The odor of my hairs. Okei, elikkä me taitetaan lopettaa tää video tähän näin. Hyvää juhannusta 2014. Jos ei oo juhannus enää, niin sitten hyvää elämää. No niin, subscribatkaa, mikäli te haluatte nähdä minun muoviset kasvoni uudelleen. Tykätkää, mikäli te haluatte työntää nuolen minun anukseeni. Ja dislikeatkaa, mikäli te haluatte sellaisen sitä ulos. Kiitos, että katsoitte. Minä tunnen valon.